Hei! Älä kuva meno. Ai, tää on meidän uusi edit. Dynistä. Vittu ei ole. Katso pillimehu. Hei, kuka on yhtään mun rappuset? Pidä varo Jere. Köyhä lapsi. Tää on tällaista 4,5/5, koska... Ei maistu salami. Älä tuu! Vittu ei räjähtä. Et tykkää musta. Vitsi. Vittu mä oon härski poika. Mäkin tuon. Joo. Tää on kova. Jee. Sun vuoro! Se oli vittu kovaa settiä. Sitten tästä tulee vielä. Klikkaa. Klikkaa. Mua jännittää, koska Juhu. Saako tälleen? Sitten otetaan Se varo. Oottakaa. Noniin. Pakko ei vetää jotain skuuttimaa kätteen oikeesti. Jee. Habel. Jee. Lopeta. Joo. Joo. Hyvä oli. Skets. Ota se mun. Ei vitu hyvä oli. Noniin. Lähetä se video mulle.